pitäis juosta kädessä. No ei ainakaan vittu Kari. Niin, mutta... Okei. Tässä on oltava joku. Tuossa näin. Se knokkaantui. Se kuoli. Kuoliko? Joo. Sä tapoit se. Toi ei lähti. Voin sanoa, että jos tulee mun viereen, niin... Mitä? Se on mennyt läheltäkään! Nättiä! Ei vittu. Mä suolasin sinne autoon niitä ja vittu mä otin 3 hittiä ja toi auto lensi mun vierestä, niin mä knokkaannuin. Sieltä tuli vittu 2 heijää ulos. Mä olin hämilläni. Oli siellä säkillä 2. Oli. Oli taas semmonen vuoden knokkaantuminen, että...